Ville Setä, ystävämme tutkimusmatkailija, oli tullut meille vierailulle. Kiitoksia vaan paljon, Matilda. Ville Setä aikoi kertoa uusimmasta matkastaan, mutta ensin oli teen vuoro. Näkyykö sitä muinaisjäännöstä, tohtori Sykerö? Aramba. Saan aina kipunoivan päänsärryn, kun hän tekee jotain hyvää. Näen hänet, professori Smaragdi. Kerroppas nyt, missä olet käynyt, Ville Setä? Tutkin paraikaa suurta autiomaata. Tuuli yltyi, joten päätin pystyttää telttani. Hiekkamyrsky kesti päiväkausia. Myrskyn laannuttua minua kohtasi hämmästyttävä näky. Tuuli oli tuonut hiekan alta esiin kadonneen kaupungin. Lähdin heti tutkimaan sitä. Olin kiikissä. Friisi oli kuitenkin niin mielenkiintoinen, etten välittänyt pulmallisesta asemastani. Kun olin päässyt ulos hieroglyyteistä, vai mitä ne nyt olivat, nousi uusi hiekkamyrsky ja pääsin härin tuskin teltalleni. Hiekkamyrsky, joka oli paljastanut kaupungin, oli haudannut sen jälleen. Olipa kummallinen juttu, vai mitä, Maltti? Todella mielenkiintoista, ystäväiseni. Minun piti näyttää teille jotakin. En vain millään muista mitä. Jospa se oli se käärö, jonka otit mukaasi hieroglyyteistä. Se juuri. Minnekäs minä sen paninkaan? Jospa se on selkärepussasi. Käärön merkeissä ei näyttänyt olevan päätä eikä häntää, ja muut olivat samaa mieltä. Tuota. En ymmärrä tätä ollenkaan. Minä, professori Smaragdi, selvitän, mitä tuolla on tekeillä. Mikä tuo kurja käärä oikein on? Hyvät sylvit. Mitä nyt, nirppu? Katsokaa itse, kamalaa. Nirppu oli keksinyt jutun jujun. Kuvat liikkuivat, jos kääryä katsoi nopeasti ylhäältä alas. Ovatko kaikki valmiina? Oletteko Perso Makealle? Apua, taas se lohikäärme. Jännitys tihenee. Meidän on saatava selville, mistä käärö on peräisin ja kuka sen on kirjoittanut. Minä tiedän, kysytään etsintäkoneelta. Miltä koneelta? Hilio Toto Gabalus. Likeltä piti. Entäs nyt, mestari? Me tietysti seuraamme niitä.
En käsittänyt, mitä etsintäkone voisi kertoa kärrystä, mutta ainahan kannatti yrittää. Antakaa minunkin vilkaista. Minunkin tekisi mieleni silmätä sitä. Tohtori Sykerö, varo. Kone on ylikuumentunut. Koneesta ei ollut paljon hyötyä. Jospa menisimme tapaamaan ystäväämme avaruuskattia. Jotain kissaa vai? Ei kuulosta hyvältä. Professori Smaragdi ei pelkää kissoja. Päivää, kissamuori. Tohtori Syker, mikä mukava yllätys. Onko avaruuskattia näkynyt? Se on tuolla ylhäällä. Päivää, tohtori. Minusta ei taida olla paljonkaan apua käärön suhteen. Sellaiset ongelmat eivät ole minun alaani. Avaruuskatti kehotti meitä käymään vuorten viisaan vanhuksen luona. Kissamuori varusti meidät matkaan. Raskaan matkan jälkeen aloimme kivuta vuorten viisaan vanhuksen luolalle. Kokeneena vuoristokiipeilijänä voin sanoa, että meillä on liian vähän pähkinävoileipiä mukanamme. Juustoleipiäpäs. Hei, apua. Se vasta oli nousu. Kun pääsimme ylös, ei erakkoa näkynyt missään. Toivottavasti retkemme ei ollut turha. Typerää ajan hukkaa odotella jotain tyhmää viisasta vanhusta. En tarkoittanut sinua. Mitäs tämä on? Taas turisteja vai? Mitä haluatte? Malttakaa, tunnen pahan läsnäolon. Olkaa huoleti. Ei se niin paha ole, vähän vallaton vaan. Vähältä piti. Katsokaapas. Niin. Antakaa tänne vaan. Tämä on paha juttu. Minäpä näytän teille. Kauan sitten Pandoran planeetan asukkaat elivät onnellisina viehättävällä kotitähdellään. Heidän arvokkain omaisuutensa oli lipas, joka sisälsi Pandoriumia, maailmankaikkeuden harvinaisinta alkuainetta, joka on teholtaan mitä arvaamattominta. Kunnianhimoinen nuori ritari havitteli Pandoriumia. Vanha pappi, joka vartioi lipasta, nukkui erittäin kevyesti. Pappi ei halunnut, että alkuaine joutuisi vääriin käsiin. Hän sinkosi lippaan avaruuden syvyyksiin. Nuori ritari ajettiin maan pakoon ja hänet tuomittiin vaeltamaan maailman kaikkeudessa, kunnes hän olisi palauttanut lippaan Pandoran temppeliin. Hän etsii sitä vielä tänä päivänäkin. Onko se häijy soturisen ärjyn lohikäärmeen selässä? Juuri se. Häntä kutsutaan avaruusritariksi. Miten lippaalle kävi? Käärön mukaan se on täällä maassa. Teidän on löydettävä lipas, jossa joutuu vääriin käsiin. Kuka tietää, mitä tapahtuu? Minä haluan sen lippaan. Minun on saatava se valta haltuuni. Onnea yrityksellenne. Näkemiin. Siinä laskeutumisessa ei arkailtu. Hetkiäkään hukkaamatta kiiruhdimme kotiin, miettimään, miten saisimme Pandoriumin takaisin. Heipä hei, Vekkuli. Teillä näyttää olevan kiire. Maltin oli aika ottaa piirtimensä esiin. Me tarvitsimme alkuainepaljastimen. Keksintö oli pian valmis. Kun kone paikallistaisi metallin, se alkaisi hälyttää.
Pyysin Kania piilottamaan palan metallia ulos. Me odotimme. Maltti kärräsi koneen ulos kokeillakseen sitä. Nyt taisi löytyä jotakin. Kiitoksia. Pieni keksintönä johdattaa minut Pandoriumin luo. Pian kaikki valta on minun. Yksin minun, professori Smaragdin. Typerykset, jos aiotte seurata minua raketin rämällänne tuolla mädällä omenatynnyrillä, ette pääse pitkällekään. Terve vaan senkin ääliöt. Meidän oli lähdettävä professori Smaragdin perään. Otin sykeröpiilin, koska raketti oli pirstaleena. Häijystä velhosta ei näkynyt jälkeäkään. Hän taisi päästä karkuun. Malttakaa, kuunnelkaa. Se saattoi olla johtolanka. Seuraamalla ääntä pääsisimme kenties professorin jäljille. Varo! Hyvänen aika. Senkin höperö sykerö, mihin sinä taas sotket meidät? Olen hukassa. Voinko jotenkin auttaa? Soitin orkesterini kanssa juuri Mozartia. Kaksi hirveää lintua ilmestyi jonkun lippaan kanssa ja... Oh, katsokaa itse. Se oli tietysti professori Smaragdin työtä. Hän teki kaikkialla kepposiaan. Katsotaanpa. Emmeköhän me pysty auttamaan? Oh, luuletteko niin? Se olisi suuremmoista. Varovasti. Ne särkyvät niin helposti. Tulkaapas nyt, ystävät. Tuossa tuokiossa paimensimme nuotit takaisin paikoilleen. Jotkut soittimet eivät vaan tahtoneet asettua aloilleen. Päästä minut alas! Ei mitään hätää. Suuremmoista! Koko orkesterini on jälleen koossa. Mukavaa, että meistä oli apua. Mihin suuntaan linnut lensivät lippaineen? Kohti sokeritoppavuoria. Loistavaa. Näkemiin sitten vaan. Ja nyt kaikki yhdessä jäähyväisiksi ystävillemme. Olemme kohta perillä. Inhottavaa hiekkaa, ja sitä on joka paikassa. Hei, tämähän on mehujäätä. Tämä on herkullista. Malttia, nirppu. Tulkaa auttamaan, älkääkä olko hölmöjä. Tämä on vain professori Smaragdin temppuja. Mehujään takia kesti kotvan ennen kuin pääsimme eteenpäin. Nyt piti olla tarkkana ja varoa uusia ansoja. Pahaa aavistamatta me juutuimme suklaahyytelöön.
Minusta tuntui, että me myöhästyisimme pahan kerran. Myöhästytte totta tosiaan, rakas Syker. Lipas on minulla ja pysyy. Professori, ette aavista millaisia kauhuja lipas sisältää. Roskaa. Minä olen nyt linnunradan valtias. Voin tehdä mitä haluan. Mutta ennen kuin lähden, saatte nähdä aarteeni. Pitäkää hauskaa, kun yritätte irrotella itseänne. Minä lähden kotiin merilevälinnaan. Adios, amigo. Irrotella itseänne. Hei, en pääse irti. Olimme juuttuneet tahmeaan toffeeliejuun. Ne vei aikansa ennen kuin pääsimme irti tahnasta. Sykeröpiilin saimme liikkeelle vasta yhteisvoimin. Tosi mukavaa, että selvittiin siitä. Katsokaa. Mitään tuollaista en ole nähnyt kuin Afrikassa. Menimme piiloon ja katsoimme, mitä nyt oli tekeillä. Huhuu, tulkaa esiin. Minä löysin teidät. Hän taitaa kutsua sinua, Maltti. Hän ei ollut yhtään pelottavan näköinen. Päivää, avaruusritari. Minä olen tohtori Syker, ja nämä ovat ystävieni. Villesetä, Maltti ja Nirppu. Hauska tutustua. Millaista huijausta? Sinunhan piti ratsastaa ärjyllä lohikäärmeellä. Lohikäärmeeni on hammaslääkärissä. Miten ihmeessä löysit meidät? Etsin Pandoriumia ihan toisesta asteroidista, kun maasta tuleva hohde osui silmiini. Olin varma, että hohde tuli lippaasta. Lähdin heti maata kohti. Älkää vain sanoko, ettei lipas ole täälläkään. Kerroimme avaruusritarille, millä tolalla asiat olivat. Hän ei huolestunut kovinkaan, kun kuuli smaragdista. Meidän on valloitettava merilevälinna ja anastettava lipas. Päätimme seurata avaruusritaria. Jostain syystä hänellä oli kauhea kiire. Hei, en ole ihan varma suunnasta. Oh dear. Täällä ei saa pahaakaan rauhaa. Ensin kaksi lintua ja sokaiseva valo ja nyt te. Pois tieltä, meillä on kiire. Ole kohteliaampi. Se voi vaikka syödä meidät. Naurettavaa. Ei meillä ole aikaa tulla syödyksi. Yksi, kaksi. Nyt lähdettiin. Missä Nirppu on? Nirppu, missä sinä olet? Joko se meni? Meillä on kiire. Lähdetään nyt. Olisimme tahtoneet panna Sykeröpiilin lentokuntoon, mutta ilmeisesti meillä ei ollut aikaa siihen. Matkanteko ei ollut mukavaa, mutta sitäkin nopeampaa. Avaruusritari kertoi, miksi meillä oli niin kiire. Pandorium on erittäin vaarallista maan asukkaille, ja kaikesta päätellen lipasta oli pidetty auki. Merilevälinna oli muuttunut täysin sitten viime näkemän. Come on. Tervetuloa, ystävät. Tulitte juuri sopivasti juhliini.
Meillä on erittäin kiireellistä asiaa. Ensin juhlitaan. Minulla on yllätys teille kaikille. Mutta ensin syömme, juomme ja pidämme hauskaa. Oikein, syödään pois vaan. Nyt on yllätyksen aika. Me leikimme vähän. Tästä saatte hatut. Leikimme avaimen kätkemistä. Pandoriumillako? Sillä juuri. Täällä ei ole mitään. Tule auttamaan, Nirppu. Minulla on muuta puuhaa. Tällä tavalla emme pääse puusta pitkään. Sateenvarjoni, tiedätkö, missä lipas on? Isossa tornissa, tohtori. Emme päässeet torniin portaita pitkin. Lentokilpikonnastakaan ei ollut nyt mitään hyötyä. Oli vain yksi keino. Jonkun oli kiivettävä torniin ulkokautta. Maltti oli meistä paras kiipeämään. Sulje lipas heti perille päästyäsi. Jätä ystäväni rauhaan. Miten uskallat tunkeutua tänne, sykerre? Nopeasti nyt, Maltti. Avaa lipas vielä kerran. Hienoa, te löysitte sen. Sulje silmäsi ja laske 100. Nyt on sinun vuorosi etsiä lipasta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ne vetivät minua nenästä. Sykerö, tästä et selviä vähällä. Avaruusritari lupasi, ettei kukaan enää avaa lipasta. Me palasimme rauhallisin mielin kotiin ja pidimme juhlat. Kevät oli vihdoin viimein tullut. Hei, orava, nukuitko hyvin? Huomenta, tohtori. Nyt oli korkea aika panna puutarha kuntoon. Työtä riitti kaikille ja kaikki olivatkin ahkerasti työn touhussa. Tai melkein kaikki. Maltti ja kanit olivat erikoistuneet maanmuokkaamiseen. Hiiret hoitivat istutuspuolen. Pensaiden leikkaaminen oli sekin tärkeä työ. Takaa ja sivuilta siis lyhyeksi. Oh.
Mitä jos levättäisiin välillä? Emme me ehdi. Meillä on vielä paljon tekemistä. Kyllä minä sen tiedän. Rakennetaan maanmuokkauskone. Maltti siitä vaan. Voi ei, taas se hiiri. Kohta menee kukkapenkki. Johan on ikivanha maljakko. Pelkkää romua. Sinuna minä heittäisin sen menemään. Tutkimme huolellisesti löytöämme. Halusimme saada selville, miten vanha se oli. Ei pahaakaan rauhaa. Tutkimuksemme eivät johtaneet tulokseen. Kumpa se osaisi kertoa tarinansa? Naurettavaa. Nyt minä keksin. Nirppu, olet nero. Muutamme etsintäkoneen aikakoneeksi. Saamme selville, miten vanha maljakko on. Mokoma vaiva yhden tyhmän vanhan vaasin takia. Nyt sen pitäisi toimia. Vai tuolta maljakko on peräisin? No mitä nuo ihmiset ovat? Foiniikkialaisia kauppiaita. He olivat kotoisin Etuaasiasta. He purjehtivat kauppamatkoillaan ympäri Eurooppaa. Näytä meille lisää historiaa. Totta kai, anna toinen kirja. Nyt saatoimme katsella koneella historiaa. Yhtä lukuun ottamatta me kaikki olimme oppineet tänään paljon uutta. Kiitoksia oppitunnista, mutta nyt meidän on lähdettävä takaisin töihin. Joko se loppui? Historia ei kai tunne ainuttakaan hiirtä. Katso, tässä on hiiri. Huakopokan kulttuuri syntyi Etelä-Amerikassa tuhansia vuosia sitten. Noin pitäisi kohdella kaikkia hiiriä. Mikä sitä nyt vaivaa? Opetan ne kunnioittamaan hiiriä, kunhan saan uuden pukuni valmiiksi. Kaikki lähtivät takaisin töihinsä. Tällä kertaa nirppukaan ei ollut jouten. Tämä sopi loistavasti uuteen pukuuni. Nirppu luuli, että kaikki kunnioittaisivat sitä nyt, kun sillä oli kuninkaan viitta ja kruunu. Tohtori, Elli Etikka on tulossa tänne. Hän on pahalla tuulella. Mikä nyt on hätänä, tohtori? Elli Etikka taitaa olla tulossa. Terve, sykerä. Moi, Maltti. Päivää, Elli. Onko jotain vialla? No, sinun on autettava minua, minun luutani näs. Jospa juttelisimme teekupillisen ääressä. Nyt minua aletaan kunnioittaa. Herkullista teetä, sykerä. Päivää, hyvä herrasväki. Olet naurettavan näköinen. Minäkö? Eilen se kurja luuta heitti minut mutalammikkoon. Eikö uusi pukuni olekaan upea? Niin, että jos voisit vähän säätää sitä. Kazoo, shazam, what a mouse I am. Kazoo, shazam. Se on nirppu.
Mennään katsomaan, mitä se puuhailee. Merppu. Tulkaa tänne. Alkakaa polkia. Tahdon tuon puvun ja heti. Mennään kertomaan tohtori Sykerölle. Katso, mikä se on? Katso nyt tarkkaan. Olet oikeassa. Hän on nyt tullut. Hiiri kuningas on palannut. Mitä me nyt teemme? Hän herää. Oh, mikä päänsärky? Missä minä olen? Olet huokopukassa, valtias. Tervetuloa. Pysykää etäämällä. Menkää pois. Älä tee meille pahaa. Kansamme on odottanut kauan paluutasi. Hiirikuningas, olemme uskollisia alamaisiasi. Hiirikuningas, sepä kuulostaa mukavalta. Millaista juustoa täältä saa? Juustoako? Maailman parasta. Näyttäkää tietä, alamaiset, mutta pitäkää varanne, etten tee lisää salamoita. Olimme juuri juoneet kupillisen maistuvaa teitä, kun... Tule pian, tohtori. No, nirppu kähvelsi Ellin taikasauvani ja on nyt kadonnut. Taikasauvani? Se hupsu! Kiiruhdimme aikakoneelle, johon nirppu oli kadonnut. Nirppu oli jättänyt jälkeensä hävityksen kauhistuksen. Se on vielä lämmin, tohtori. Huomasimme, että nirppu oli joutunut 50 000 vuoden päähän menneisyyteen. Meidän oli pelastettava hänet. Meidän oli lähdettävä Untamon luo. Untamo tietää kaiken ajasta ja sen sellaisesta. Pum-pum-raketin korjaaminen olisi kestänyt liian kauan. Panimme nopeasti Elli Etikan luudan kuntoon. Istuvatko kaikki nyt mukavasti? Pakulla ei! Eihän se ollut mitään mukavaa matkan tekoa, mutta luuta oli onneksi nopea. Laskeuduimme onnellisesti laventelilullaan ja törmäsimme heti Untamoon. Wow, päivää, tohtori Bill. Miten voin olla avukseen? Perehdytimme Untamon nopeasti ongelmaamme. Nirppu on siis pelastettava huokopokasta. Se pikku peijuuni pihisti taikasauvani. Tiedän vain yhden tavan matkustaa ajassa taaksepäin. Teidän on ajettava sateenkaarta pitkin valon nopeudella. Nirppu rikkoi pumpumin. Emme pysty matkaamaan niin nopeasti. Olen varma, että avaruuskatti auttaa teitä. Lähdimme saman tien avaruuskatin puheille. Arvelimme, että löytäisimme sen kissamuorin luota. Minä tiedän ratkaisun pulmanne. Miten se tietää, mikä on pulmamme? No, se vaan tietää aina. Wow, katsokaa. Me ei ikinä mahduta tuohon. Luota siitä moottori, tohtori. Pane se mihin tahansa vekottimeesi, niin pääset liikkumaan valoa nopeammin. Palasimme kotiin niin nopeasti kuin pääsimme. Tiesin jo, mihin koneeseen asentaisin moottorin. Mikä merkillinen laite tuo on? Se on matopiilini. Rakensin sen kerran, kun meidän piti päästä maapallon läpi. Nyt se saa luvan lentää valoa nopeammin. Elli, saanko esitellä aikapiilimme? Sinun jälkeesi, ystävä hyvä. Et kai kuvittele, että minä ahtaudun tuohon vekottimeen. Tahdot kai taikasauvasi takaisin.
Aikapiilimme oli lähtövalmis. Se toimi moitteettomasti. Alta aika yksikön olimme laventelilullassa. Untamo näytti meille, mihin suuntaan meidän oli lähdettävä. Teimme nyt matkaa valoa nopeammin ja kuljimme ajassa taaksepäin. Ihan hassu tunne. Täällä on liian ahdasta. Pysäytä sykerä, haluan vähän oikoa koipiani. Meillä oli vielä muutaman tuhannen vuoden matka, mutta kun Elli kerran oli päättänyt jotakin, oli turha yrittää puhua häntä ympäri. Mikä maisema! Oh, tulivuoriakin! Oh, mikä rikin haju! Minun on saatava sitä vähän. Se on minulta aina lopussa. Älä mene liian kauas, Elli. Ei kannata, eihän kuule. Katso, tohtori. Mitä, Maltti? Ah, se oli Tyrannosaurus Rex, ja se oli pahalla tuulella. Meidän oli riennettävä auttamaan Elliä. Keep away, you brute! Keep away! Well, I never. Nopeasti nyt sisään. En ehtinyt edes saada rikkiä. Laskettu saapumisaika huokopukaan parin sekunnin kuluttua. Mistähän me mahdamme löytää nirpun? Muutan sen vesiliskoksi, kun saan taikasauvani takaisin. Aikakone näytti, että nirppu meni johonkin temppeliin. Täällä ei ole ketään. Toisetkin temppelit olivat tyhjiä. Pelkäsimme jo, että me löytäisi nirppua ikipäivänä. Tulkaa tänne. Älä pelkää, me etsimme vain ystäväämme. Ja minun taikasauvaani. Te peljästytitte minut. Ystävämme on pieni hiiri. Samanlainen kuin tuo. Olette siis hiirikuninkaan ystäviä. Hiirikuninkaan? Niin. Hän taistelee tänään kissakuningasta vastaan. Kuka on kissakuningas? Tuossa hän on. Kissakuningas asuu vuoren alla, siellä missä joki päättyy. Hän on pitänyt meitä kauhun vallassa sukupolvien ajan, joten me lähetämme hänelle uhrilahjoja lepyttääksemme häntä. Katsokaa, tuossa on hiirikuningas, joka on tullut taistelemaan kissakuningasta vastaan. Oletteko ikinä nähneet kissakuningasta? Emme muuta kuin näissä kuvissa. Mutta nyt hiirikuningas on tullut aivan kuten meille on ennustettu. Saisimmeko tavata hiirikuninkaan? Seuratkaa meitä, muukalaiset. Sotilaat veivät meidät hiirikuninkaan linnaan. Se oli ilmeisesti erittäin salainen paikka. Maltti halusi varmistua, että löytää ulospääsytien linnasta. Tässä muukalaiset ovat hiirikuningas. Hyvä on. Voitte poistua, vartijat. Nirppu. Nirppu näytti nauttivan täysin rinnoin uudesta asemastaan. Elliin nirpun uusi arvo ei tehnyt mitään vaikutusta. Missä minun taikasauvani on, senkin pikkulurjus? Kuka täällä taikasauvoja tarvitsee? Täällä on juustoa riittämiin. Minä kysyin, missä taikasauvani on. Kuninkaalle taitaa käydä käpelösti. Sauva putosi jokeen ja ajelehti pois. Minun ihana sauvani on pudonnut jokeen. Hirveää! Te
Teidän majesteettinne on aika käydä taistoon kissakuningasta vastaan. Taidat laskea leikkiä. Minä en tahdo taistella kenenkään kanssa. Luulin, että Nirpulle oli kerrottu, mikä sitä odotti. Nyt sen oli liian myöhäistä vastustella. Maltti ajatteli, että olisi kenties hyvä panna aikapiili käyntiin. Elli ja minä jäimme urhean hiirikuninkaan turvaksi. Tietä hiirikuninkaalle! Pankaa hiirikuninkaan alus kuntoon. No, onko tuo se joki, johon heitit taikasauvali? Nythän voin saada sen takaisin. Minusta tuntui, että sauva oli kissakuninkaalla. Meidän sallittiin lähteä Nirpun mukaan. Minä en tahdo olla mikään kurja hiirikuningas. Se oli kauhea matka, mutta pian vauhtimme hidastui ja pääsimme taas avoimen taivaan alle. Täällä Nirpun siis oli määrä taistella kissakuningasta vastaan. En pidä yhtään tästä paikasta. Meille ei ole ikinä lähetetty mitään tällaista. Viedään ne päällikön luo. Kissakuningas sai minut kiinni. Kissakuningas, mitä tuo höpisee? Minä pystyn kävelemään ilman apuakin. Huakkopokalaiset olivat varmaan sukupolvien ajan lähettäneet kaislaveneitä virtaa alas. Niin paljon niitä oli täällä. Nämä tulivat virtaa alas. Taika sauvani! Odota, Elli. Ties mitä se tekee sauvallasi. En minä syö tuollaisia. Lyödään vaikka vetoa, ettet syö meitä, senkin kurjan rotan jäljitelmä. Miksei tuo ole hiljaa? Ehkä meidän on sittenkin syötävä se. No viekää ne pois, päätämme myöhemmin, mitä teemme niille. Pääsisimme täältä pois, jos saisin taikasauvani. Nirppuli vahti tiehensä sillä aikaa, kun kerroin vartijoille, että me olisimme varmasti aika pahan makuisia. Se meluava nainen tuntui olevan kiinnostunut tästä kabineesta. Minä hankin sen tyhmän taikasauvan takaisin. Sauvani! Nopeasti nyt, katsotaanpa. Taikavoimat, velholoitsut, ulos täältä meidät saakaa! Maanvyörymä. Tällä kertaa Elli Etikan taikasauva saattoi meidät tosi pahaan pulaan. Päivää, tohtori. Mitä täällä on tekeillä? Maanvyörymä. Kaikkien on paettava täältä nopeasti. Me kaikki kiiruhdimme joelle. Oletteko valmiit? Kaikki valmiina. Täyttä vauhtia eteenpäin. Se onnistui.
Ymmärsimme pian, ettei kissa kuningasta ollut koskaan ollutkaan olemassa, eikä siis hiiri kuningastakaan. Ilman Nirpun apua emme olisi koskaan yhdistyneet. Jää luoksemme. Saat kaiken, mitä haluat. Kaiken, mitä haluan, vai kilokaupalla juustoa? Saat niin paljon juustoa, kun ikinä pystyt syömään. Lähdetään! Olen saanut taikasauvani takaisin. Niin, tohtori, lähdetään kotiin. Takaisin sykermetsään. Neiti Nokkonen odotteleekin meitä. Kotiin, sykermetsään, neiti Nokkonen. Hyvästi, Nirppu. Minä haluan asua keittiössä lieden alla. Minäkin tahdon kotiin. Odottakaa, älkää menkö. Päästäkää minut sisään. Meillä kaikilla oli kova koti-ikävä, Nirpullakin. Näkemiin. Neiti Nokkosella oli tapana juoda teetä rouva Sumppisuun kanssa joka kolmas torstai. Valitettavasti rouva Sumppisuulla oli erittäin huono muisti, joten hänelle oli aina yhtä suuri yllätys, kun neiti Nokkonen ilmestyi hänen luokseen. Olin ratkaissut tämän pulman rakentamalla neiti Nokkoselle joka kolmas torstai koneen. Neiti Nokkonen. Päivää, rouva Sumppisuu. Tosiaankin, neiti Nokkonen. Tulkaa juomaan kuppi teetä. Taitaa olla joka kolmas torstai. Niin tosiaan. Miten mukavaa, että muistitte, rouva Sumppisuu. Tämä merkitsi myös sitä, että joka kolmas torstai meidän oli valmistettava itse oma teemme. Joka kolmas torstai toivoin, että joku kutsuisi meidätkin teelle. Tohtori, onko kaikki kunnossa? Päivää, Viippo. Me olemme tässä keittämässä itsellemme teekupillista. Lopettakaa niin kauan kuin vielä pystytte. Tässä on teille kutsukirje. Kutsukirje? Täällekö? Juuri niin. Keneltä se on? Elli Etikalta. Siltä häijyltä noidalta. Miksi häijy noita kutsuisi teevieraita? Annappas kun katson. Anna kun minä katson ensin. Häijytkin ihmiset taitavat tuntea olonsa joskus yksinäiseksi. Se on varmasti ansa, tohtori.
No, se on sitten hänen häpeänsä, ei meidän. Ihmisiin täytyy luottaa. Minusta oli mukavaa, että Elli Etikka halusi parantaa tapansa. Hyvä Syker, tule teelle 16:30. Olen päättänyt lakata olemasta häijy ja saada vähän vipinää seuraelämääni. Elli Etikka. P.S. Älä myöhästy tai muutan sinut rupikonnaksi. Kello on 4. Pidähän kiirettä, Sykerö. Odottakaa minua. Matkasimme niin nopeasti kuin ikinä kykenimme ja olimme pian perillä Elli Etikan talolla Suola- ja Pippurivuorilla. Katsokaa. Saavuimme parahiksi juuri, kun Elli Etikan edellinen vieras oli lähdössä. Kurja postelioni! Kello on kohta 16:30. Parasta olla myöhästymättä. En löytänyt mistään soittokelloa. Olisikohan tämä? Tai kenties tämä. Mitä asiaa teillä on? Hai, se olet sinä, Syker. Tulitkin juuri ajoissa. Tule sisään. Olimmeko tehneet hirveän erehdyksen, kun otimme vastaan Elli Etikan teekutsun? Tulkaa sisään! Se kurja postelioni luuli voimansa tuoda minulle laskuja ihan tuosta vaan. Ihanko totta? Olisi pitänyt pysyä kotona. Mistä minä nyt löydän piilopaikan? Sähkö, kaasu, vesi. Taikominen tulee nykyään todella kalliiksi. Mutta ei sinun silti olisi pitänyt muuttaa postelionia rupikonnaksi. Sehän oli ihan pieni konna. Minun piti juuri sanoa, ettei siinä minun mielestäni ollut suurtakaan eroa, kun tulimme ruokasaliin. Miten viehättävää. Olkaa kuin kotonanne. Mitä ihmettä? Törre, kaveri. Ota lisää teetä, se on vasta haudutettua. Älä välitä korppikotkasta, se voi näyttää pelottavalta, mutta se johtuu vaan siitä, että se on kauhean ilkeä. Olen varma, että jokaisessa on jotain hyvää. Paras ollakin vaan varma. No katso, Sykerö, mikä nätti pieni kanarialintu minulla on. Hei, pikku Jokke. Äidin söpö pikkupoika Jokke. Inhottava linnun rääpäle, se ei suostu puhumaan. Ei lintua saa lyödä. On tarpeeksi julmaa sulkea lintu häkkiin. Pötyä, lintu on ihan tyytyväinen. Se on vaan kiittämätön. Kun Elli Etikka meni keittiöön, ikkunan takaa kuului siipien suihketta. Mikä helpotus, se olikin vain viippo. Tohtori, tohtori, tule pian. Rouva Sumppisu ja neiti Nokkonen ovat kadonneet. Mitä heille on tapahtunut? Minä olin juuri. Saisinko kulauksen vettä? Hörpä tästä, niin olosi tuntuu paremmalta kuin koskaan. Olette kauhean ystävällinen, herra Korppikotka, mutta tuo ei näytä vedeltä. No miltä se sitten muka näyttää? Älä niuhota, kaveri. Mihin minä uskallan kaataa tämän? Tuntuu jo paremmalta. Tohtori Sykerö, on tapahtunut jotain kamalaa.
Viippo kertoi, että hän vei kirjettä neiti Nokkoselle ja rouva Sumppisuulle heti, kun me olimme lähteneet. Rouva Sumppisuu, neiti Nokkonen, kirje! Todella hyvää teitä. Kiitoksia. Se on niin virkistävää juuri tähän aikaan iltapäivästä. Niin on. Ennen kuin Viippo ehti sanoa sanakaan, tapahtui jotain kauheaa. En voinut muuta kuin katsella, kun valtava linnun jalka tuli katon läpi ja sieppasi neiti Nokkosen, rouva Sumppisuun ja teepöydänkin. He yksinkertaisesti katosivat. He ovat varmaan suuressa vaarassa. Mitä me nyt teemme, tohtori? Meidän on pelastettava heidät. Sopii, häivytään täältä. Mirppu, mitä sinä siellä teet? Minun oli käytävä sanomassa näkemiin Elli Etikalle, joka viipyi aina vaan keittiössään. Minähän sanoin, että meidän on aika häipyä täältä. Mitä tuon oven takana tapahtui? Mitä Elli Etikalle tapahtui hänen omassa keittiössään? Jopa hänen ystävänsäkin pelkäsivät. Minun piti mennä ottamaan asiasta selvää. Elli? Hei, Elli! Suo, anteeksi. Elli, oletko siellä? Suokaa anteeksi. Ette sattumalta nähnyt, mitä rouva Etikalle tapahtui. Se on mennyttä kalua vai mitä? Anteeksi? Se on mennyttä kalua ja sillä simmuli vai mitä? Kiitoksia paljon. Eipä kestä, kaveri. Se on tietysti se sama jättilintu, joka nappasi neiti Nokkosen ja rouva Sumppisuunkin. Otimme Elli Etikan pienen häkkilinnun mukaan ja kiiruhdimme suoraa päätä kotiin tutkimaan etsintäkoneella jättilinnun sulkaa. Ehkä se toisi lisävalaistusta neiti Nokkosen ja rouva Sumppisuun ja Elli Etikan salaperäiseen katoamiseen. Johan oli sulalla mahtava vaikutus. Mitä me nyt tekisimme? Meillä ei ole ainuttakaan johtolankaa. He ovat hukassa. Hukassa olemme mekin. Siinä se oli. Meidän on rakennettava hukkaantumiskone. Osaatko rakentaa sen, tohtori? Enköhän. Tästä tulee ihan hyvä. Niin me rakensimme uusimman ja oudoimman keksintöni. Hukkaantumiskone oli suunniteltu sellaiseksi, ettei sillä ajaessaan ikinä tiennyt, minne joutui. Missä aurinkolasini ovat? Tiesin, että ajaessamme tällä ajopelillä, tarkoitan lentäessämme tällä lentopelillä, saatoimme joutua miten hukkaan tahansa. No taas sitä mentiin. Tohtori Sykerö, en osannutkaan odottaa sinua. Me yritämme joutua hukkaan. Onnea yritykselle, tohtori. Miten menee? Kiitos, ihan hyvin. En tiennytkään, että osaat puhua.
Kun jatkoimme matkaa, pikkuinen kanarialintu kertoi meille elämästään Elli Etikan luona. Kuka on kiltti poika? En tiennyt, mitä siihen olisi pitänyt vastata, mutta Elli kyseli sitä koko ajan. No kukas on kiltti poika? Ruokakaan ei siinä talossa ollut mistään kotoisin. Vadelmakarkit eivät maistu miltään sellaisen suussa, joka on maistanut kaktuksen hedelmää. Mutta mitä minä todella inhosin oli... Hei Jokke! Jokke pieni! Miksi sinä sitä inhosit? Koska minun nimeni on Ropponen. Tuota pikaa saavuimme planeetalle, josta en ollut ikinä kuullutkaan. Nyt kun olimme onnistuneet hukkaamaan itsemme, toivoin, että pääsisimme pian kadonneiden rouvien jäljille. Tänneköhän neiti Nokkonen, rouva Sumppisuu ja Elli Etikka olivat joutuneet. Suokaa anteeksi. Joku ihminen puhuu sinulle. Missä me mahdamme olla? En tiedä edes, missä itse olen. Kylläpä täällä tulee nykyään aikaisin pimeää. Älä ole typerä. Kyllähän sinä tiedät, missä olet. Sinä olet täällä. Hyvänen aika. Niinpä olenkin. Jos minä olen täällä, niin silloin sinäkin olet. Niin, mutta missä tämä täällä sitten on? On hankala kysymys. Katsotaanpa tarkemmin. Herranen aika, mitä täällä tapahtuu? Musta taidamme olla hukassa. Heti kun lintu oli sanonut sanan hukassa, hukkaantumiskone lähti liikkeelle kuin taikavoimasta. Katso, tohtori. Sehän on rouva Sumppisuun teekannu. I'm lost. Teekannu kertoi, miten valtava linnunjalka oli siepannut neiti Nokkosen ja rouva Sumppisuun teepöytineen kaikkineen, ja teekannu oli pudonnut pöydältä. Ja nyt olen hukassa. Kaikki on taas hyvin. Katsokaa tuonne. Koko teepöydän kalusto leijaili avaruudessa. Siellä on pöytäliinakin, tohtori. Pöytäliina oli kovin kiihdyksissään, sillä teekannu oli läikyttänyt sen päälle teetä, ja nyt pöytäliina kieltäytyi puhumasta sanaakaan teekannulle. Me seurasimme teekaluston muodostamaa vanaa. Olin varma, että se johtaisi meidät neiti Nokkosen ja rouva Sumppisuun luokse. Ei teekuppeja, ei tänne mahdu enää. Tuota pikaa koko teekalusto oli ajopelissämme. Kohta olisimme perillä. Se on Ellin taikasauva. Oli selvää, että Ellikin oli jossain täällä. Minä en ole mikään pulla. Olisinpa totellut äitiä ja ryhtynyt tyynyliinaksi. Kakkuhaarukatkin ovat olevina jotain karjapaimenia. Katso, Maltti. Rouva Sumppisuun tuolit. Iltapäivää. Kaunis päivä tänään. Tuolit olivat pudonneet viimeiseksi valtavasta linnunjalasta. Tuolit kertoivat, että neiti Nokkonen ja rouva Sumppisuu oli tosiaan viety tuolle munanmuotoiselle planeetalle, joka näkyi edessämme. Kaikki näytti ihan samanlaiselta kuin maassa, mutta kaikki oli vain valtavan paljon suurempaa. Onpas siinä pieni lintu. Voisitko tulla hetkeksi alas? Tahtoisin näyttää sinulle jotain. Olen tohtori Sykerö maasta. Me etsimme kolmea rouvaa, jotka on lainattu tänne. Hyvät sylvit, puhuva ihminen. Oletko opettanut tuon puhumaan?
Hän on kovin nopea oppimaan. Ropponen ja Ankka tulivat suurenmoisesti juttuun keskenään. Ankka neuvoi Ropposta menemään professori Sulkaselän puheille. Epätavalliset ihmiset kuulemma päätyivät tavallisesti tämän hoteisiin. Ankka kertoi minulle, että ihmiset ovat täällä ihan samanlaisia kuin linnut maassa. Katsokaa kottaraisia! Tuolla on kai ankkoja. Jos ihmiset käyttäytyvät täällä kuin linnut, niin millaisia lintuja täällä sitten mahtaa olla? Kuuletteko tikka nakuttaa? Päätin lähteä heti professori Sulkaselän puheille. Hänen talonsa oli valtavan suuri. Oh, varovasti. Vuoristokiipeily ei sovi tuon ikäiselle. Ajattelimme auttaa Nirpun niin ylös, että hän pääsisi kurkistamaan ikkunasta. Tahdon ekstra annoksen juustoa. Yritimme olla mahdollisimman hiljaa. Miksei me saada kurkistaa sisään? Tämä oli kaiken loppu. Emme olleet onnistuneet pelastamaan neiti Nokkosta, vaan olimme itsekin joutuneet häkkiin. Kuka on kiltti tyttö Jokke? Kuka on kiltti tyttö Jokke? Jokke! Jokke! Miten niin Jokke? Sehän on Elli Etikka. Ei minunkaan nimeni ole Jokke. Mutta se ei estänyt Elli Etikkaa kutsumasta minua Jokeksi. Hän ei välittänyt ottaa selville oikeaa nimeäni. Tuolta se iso inhottava lintu taas tulee. Toivottavasti ei ole taas ruoka-aika. Ruoka-aika. Jos minun on syötävä taas vadelmakaravelle ja minä huudan. Neiti Nokkonen ja rouva Sumppisuu ovat tuolla. Meidän on aika toimia, Maltti. Professori Sulkaselkä. Professori Sulkaselkä. Kuka kutsui minua? Se olin minä, professori. Mistä tiedät nimeni? Kuka sinä olet? Olen tohtori Sykerö Maasta. Selitin professori Sulkaselälle, etteivät ihmiset pitäneet siitä, mikä oli hänelle viaton harrastus. Maassa ihmiset panivat lintuja häkkiin. Ropponenkin oli ollut häkissä. Eivätkä linnut pitäneet siitä yhtään sen enempää kuin ihmisetkään. Professori oli kauhuissaan. Mahdotonta! Lintuja häkissä! Et voi uskoa sitä! Ja sanoitteko, etteivät ihmisetkään pidä siitä? No, minun on pakko päästää pienet ihmiseni heti vapaaksi, vai. 20 vuoden työ on mennyt ihan hukkaan. Älä sure, professori. Voithan ryhtyä keräämään postimerkkejä. Maltti antoi professorille pari postimerkkiä kokoelman siemeneksi. Veisi jonkin aikaa, kun professori totuttelisi ajatukseen. Postimerkkejä. Te siis tahdotte lähteä paluumatkalle. Sinä olet reipas nuori mies. Minusta olisi mukavaa, jos minulla olisi sinunlaisesi poika. Ehkä tosin vähän isompi. Tahdotko lähteä näiden ihmisten matkaan? Hyvä on, mutta käytä tätä, jos joudut vielä joskus pulaan. Heitimme jäähyväiset ja lupasimme palata jonain päivänä katsomaan, miten professorin postimerkkien keräily edistyi. Mitä nyt? Tohtori Sykerö on tullut takaisin. Jouduimme monta kertaa hukkaan, mutta vihdoin viimein saavuimme kotiin. Kaikki olivat onnellisia, no paitsi Elli Etikka. Hän olisi halunnut saada Ropposen takaisin häkkiin. Elli ei ollut oppinut mitään seikkailustaan. Onneksi professori Sulkaselän taikapilli teki tehtävänsä. Me emme näkisi Elliä vähän aikaan. Maistuisiko kupillinen herkullista teetä?